nyt saa tehdä töitä. Oli perä. Tulee perässä. Kiinni. No sinne ei kauan mennä. Kuhaahan se sieltä. Onpas komeen värinen kuha kyllä. Mitä mä kerkesin olla varttitunnin tässä? Sais kaikki systeemit vaan kiinni ja paikalleen. Mites sinne vähän sakkaapalski. Otetaan sumppuja mitä tosta. Sitten toimenpiteet. Sumppu tuolta ensin. Mä en uskalla sumppua laittaa ennen kuin kalaa tulee. Se tehtää kuitenkin huonoa tuuria, kun kuvittelee, että on mukaan niin pätevä, että saa kalaa joka kerta. $50 plus. Tää on kyllä. Mentiin 5. 5-6. Saahan kun tuo karva oikastaan tuolta. 56. Hyvän koko. Komea kuha. Näitä vaan. On kyllä komea. Tuo vatsan väri. Vähän sinertävä. Tumma. Tyylikäs. Noniin. Kalastusreissu tälle päivälle avattu. Ekoveneessä. Se äsken tuo tilanne sille, että se oli yksi kuha lähti pohjasta seuraan ja toinen tuli tuota sivummalta, niin se varmaan vielä enemmän laukas sitä ottoviettiä niillä päälle, kun oli tulossa tavallaan kilpailija sille jutulle, mikä se edessä oli. Nyt olisi tuolta tulossa. Nyt on kyllä niin kuin pitää sanoa, että mitä mä täällä on käynyt, niin ei kertaakaan näin paljon liikennettä pohjassa. Ja tähän aikaan kyllä ikinä ennen ollutkaan, että mulla vähän veny. Tänään koko viikonloppuna tuo kalalle lähtö. Oli eilen vettä ihan tarpeeksi, ei maistunut. Ja tänään oli muuta ohjelmat. Nyt päästään tästä. Mä tulin 6 jälkeen tuli tähän kokeille. Ei tää yhtä pöllömpi aika tääkään näitä ole. Kalassa on kirkkoa. Onko se kuha? Onko se kuha se on? Jep. Arvotaan tälle mitta. Tää on 55. 55 senttiä. Ihan hyvän kokoinen ruokakala. Saadaan sinne vähän täytettä. Jes, siitä. 55 senttiä kuha. Tää ei ole niin saman värinen kuin tuo edellinen, mutta sanotaan, että kaikki kuhat, mitkä nyt tulee alas näkyviin, niin kaikki on kyllä hyvin nälkäisiä. Ei maa mitään. Ehjättyä sinne kaukun päin jotakin. On kyllä revennyt niin pahasti. Yritetään. No ei se mikään kylän kaunein enää ole, mutta jos se ottaa siihen, niin mulle se on sama. Nyt olisi ihan hyvän kokoinen mörkö kyllä menossa tossa alla.
Katsotaan saataisiko pieni taistelu tosta aikaiseksi. Saatiinhan se. Ainakin live mukaan näytti ihan hyvää kokoisa. Perkele, karkas. Ai. Toinen karkuutus. Nythän tää menee huonosti. Voi. Se oli hyvän kokoinen. Ei maa mitään. Näitä tulee välistä. Nyt onkin sitten jo vähän tumaakampata kalaa siellä. Voi herranjestä. Se vaan imee siimaa. Tää on vähän uiskennella. Oi. Nyt ei saa karata tää kyllä. Varmaan tämän kevään pisin. Tää kyllä saattaa olla haukio nyt. On niin pitkä tää väsytys ollut. Onnes vaihon tota virveliikin tähän sopivasti. Tuonne olisi ollut pikkasen liian kevyt tähän touhuun. Tule edes näytille mikä oot. Kuhaan siellä. Ei sit yhtään antaudu tänne. Hyvin näyttäis ainakin kiinni olevan. Siellä. Nyt saa tehdä töitä. Oli perhana. Eikä ole mikään kuitenkaan ihan älytön, mutta no on tää hyvän kokoinen. Onhan tämä. Nyt kun otetaan sut nopeeta tästä irti, niin sä pääset takaisin tänne menemään. Joo, kohta pääst. Tällä on mittaa 68 senttiä. Se on komea. Vähän jää roskakin kiinni. Illan 3. kuha, 68 senttiä. Komen kokoinen. Pisti hyvät taistelut. Voitin sut, mutta nyt on sun vuoro lähteä takaisin tuonne järveen hakemaan vähän lisää hommia itsellesi. Kiitos taistelusta. Taistelu oli hyvä. No niin, heräilepä nyt. Sinne meni. Hyvä. Ai. Kävi ja lähti. Sinnehän se taas osui. Katoppas, kävi jikitkin uintireissulla. On jäänyt tuonne haahaan. Noniin. Yksi kuha taas lisää. Joo. Tää oli varmaan hyvässä opissa tuolla haavissa mukana, mutta no näittähän ainakin miten kala tulee sieltä. Te ootte kyllä niin rajuja tänään ollut, että ei herranjestas, nämä mun jikit menee niinku ihan... Päästä irti. Ihan loppuun saman teistä. Mä vähän katsellut tuon verkkokaupassakaan, niitä ei oo nyt ollut. Vähän aikaa saatavilla, että eihän tästä tuu mitään. Tälle tuli mittaa 60, 61,
61 senttiä ja ai. Pistitpä sinä tämän taas atomaan. Siinä on jiki mihin otti. Eikä taas tuttu eväbaits, me ei tätä enää tunnista samassa vehkeessä kyllä millään tavalla. Jep, elikkä 61 senttiä kuha. Tämän päivän 4. mikä käy veneessä. 6-8 lähti pois. Mun rupee nää kuhat nyt kohta riittää, pitää lähteä kotiin. Kuitenkin mä oon ruokahommiin vaan pyytämässä näitä. Niin siihen nää menee, niin en mä näitä rupea ihan hulluna enempää pyytämään. Nonne. Jikin vaihto auttaa asioita taas. Tälle kuhalle mittaa 58 senttiä. Ihan komea kuha siinä taas. 58, ihan veneen alta. Kierti tulla tuolta takapuolelta. Ja sinne pohjaa hakemaan sitä. Ei kun kyytti. Ja pikkasen vaihaan, kun se perusjiki meni ihan jo tuusan nuuskas. Ei sitä saanut enää mitenkään päin laittua. Niin sama firman tuotos. Ehkä vähän enemmän violettia tossa värissä. Pikkasen, mutta ei pahasti. Sama keskisormen mittaa. Tähän ne toimii. Tähän ne kyllä ottaa tässä paikassa. Jep. Elikkä sunnuntai. Tällä kertaa lähdin ihan myöhempään liikenteeseen. Tai myöhempään. 6 aikaa olin järvellä. Normaalisti kuitenkin aamusta on pyrkinyt tänne tulemaan kalaa ja muita kiireitä ja kelijuttujen takia päässyt aikaisemmin. Mutta tästä nyt oli kyllä ihan positiivinen kokemus. Vaikka teistä aikaa on rajatusti, mitä täällä pystyy olemaan, niin se ensimmäinen puoli tuntia taisi tulla 2 ylös ja pari karkuutusta siihen, että tosi aktiivinen oli kala nyt. Kuha oli hyvin kyllä iskussa ja kuhaa näkyy liikenteessä pitkästä aikaa tosi paljon. Oli kyllä niinku hyvin otollinen reissu tänä päivänä kyllä tänne vesille oli tullut. Että kannatti lähteä vielä illasta kokeilemaan. Jikeistä samat tutut, vähän turhaa kanantäpäkiä mukana täällä. Että oli yhtä uutta kokeilin tossa, mutta ei ne lähtenyt siihen yhtään ottaa, niin miksi mä sitä sitten väkisin kokeilemaan. Kun vaan pitäisi ne eväpaitsille tehdä uutta tilausta, että mulla rupeaa noihin siniset olemaan niin loppu jo, että ei niitä ei saa parsittua enää kasaan, mutta hei, tällä kertaa tämmönen. Tiedät varmaan mitä tehdä, jos tykkäät tai homma kiinnostaa. Palautetta saa antaa myös, mitenkä homma näyttää ja miltäkin. Ei kun seuraavaan videoon. Kiitos ja moi moi!